Chào nhà hỏi. Tuhat vuotiaaksi pitkän iän salaisuus on se, että se elää osittain pakastettuna veneeseen vedettäessä. Se on valmis puoli pakaste, eikä ole ongelmaa saada sitä tuoreena kotiin. Kansanterveyslaitos lupaa, että nyt syntyvistä vauvoista puolet elää yli 100-vuotiaiksi. Sanotaan haiksi, koska se uskoo valkohaihin tehokkaimpaan saalistajaan. Partahai ei osaa uida siivotessaan meren pohjaa. Parrakkaalla suullaan se näyttää enemmänkin matelialta, kun sen yksinäisyyttä rikotaan. Tekeytyy se olemattomaksi kuolleiden korallien sekaan. Ainoastaan sen evä kertoo vaikeasta ja suunnattomasta uskosta. Sen vaikeasta ja suunnattomasta uskosta. Se uskoo, että jäähai on kala. Jäähai on kala. Pitkän iän salaisuus on se, että se elää osittain pakastettuna veneeseen vedettäessä. Se on valmis puoli pakaste, eikä ole ongelmaa saada sitä tuoreena kotiin. Kansanterveyslaitos lupaa, että nyt syntyvistä vauvoista puolet elää yli 100-vuotiaiksi.